Tää on Steel Brainrot osa 2. Mä vähän pelasin sen jälkeen, kun mä oon lopettanut sen videon, niin mä nyt taas pelaan tän videon nyt teille. En mä usko tehdä, siellä on kauhean monta kattoja, mutta mä nyt teen tämmösen videon, koska mä haluan, tää on tylsää. Muuten mulla on tylsää. Otan. Eli mä yritän nyt saada tänään Rebirthit, mä yritän saada sen seuraavankin Rebirthin tänään. Mä mennä vähän Public-servulle ja tekemään vähän muita. Ihan BTV, seuraava video tulee sitä seuraava video tulee olemaan aika siisti, koska silloin on Admin Abuse huomenna, niin mä teen huomenna semmosen Admin Abuse videon, niin. Niin, jos mä voin tehdä sen, niin mä teen. 2 giraffea Celester. Joo. Ja mä voisin nyt sitten mennä tonne normaalille serverille, että mä vähän juttuja. Joo. Ei. Oi, täällä on 2 X-laki on päällä. Ei mä haluun mä haluun sen trullimeero. Nyt siinä. Paljon toi antaa? Tää antaa enemmän. Ei. Kiitos. Ja hyvää päivää. Et sä pingity. No, nyt mä menen tätä kiusaamaan uudestaan. Hui. No. En mä ota. Hei, toi Rissiboy, se varmaan vähän bugittaa. No ei bugitakaan. Tää on hyvä base. Alakarta mikä on. Oi. What happened? Hei, ei. Nobody. Yritti vielä. Mokama. Ärsyttäviä mun pikku lapset.
Kasapa kylmä. Ei! Onko joku häntä? Jää. Niin. Ei. Voisin nyt revirtaa. Joo. Bible ready. Hei, ota. Antorin, don't leave me. Noin. Oi, tää on taas hyppää tälleen korkealle, kun ei. Vitsi, mä haluun jonkun varastaa sulta. Kiitos. Yksi. Tuolla kaukaisuudessa. Mikä? Toi spawnas. Miljoonan secretti. Joo. Mulla yritti siihen rahat. Hei. No more. Please, dude, I need this. No, olisiko mä saada? Nyt täällä kalastus. Mulla kalastus. Noniin. No, ihan hyvä. Hei. Lähde uistumaan. Mä kalastan sut. Antori. Joo, mä haluan pieni. Ei pieni, kun vain huono. Kuolan aina. Noin. Nyt Shakka ja Klorpofruttodilla. Joo. Sitä minäkin. Hold on. I need this. My mom. Please.
Mä vaihdan serveri. Uusi serveri. Avocadini. Mikä? Avokadini joku. Pää. Ei. Ei oo mitään hyvää. Tai no on täällä sitten hyviä juttuja, mut. Hei, kukaan ei varasta muuta. Sitten kalastaa. Sori, mutta ette nyt näyttää, kun mä kalastan. Mä oon nyt kalastellut pari sekuntia, tai pari minuuttia siis. Niin, mä en oo saanut nyt mitään kauhean hyviä. Mä voisin poistaa nää kaksi tästä. Tän trullimäärä trulli siinä on ja sitten tuon ihmepallon. Ja joo, me varastettiin tää. Kyllä, mut lucky block. Mitä saa? Nää, se on se huono. Voi vaihtaa serveri. Why don't I have a fish bowl? No miksiköhän? Joo. Vaihdetaan serveriin nyt. Sitten. Hei, kuka tässä on mua verran? Bombo miinikusi. Ei oo lävisty. Hei, sinne ei mennä. Sorry mun voice. No kalastelen vielä pari, jos sieltä tein. Kiitos. Vähän voi katsoa, mihin se kataa sen mun kolme pikku pökälettä. Onko se sama? Ei oo sama. Ei. Joo, ei oo. Tän on. Mikä se on? Nyt mä katson äiti. Tentapalotekniikka. Jollakin aloittaa. Joo, täällä lentää. Joo, mä tarviin. Joo, mä menen privaattiserveriin ja ootan, että sieltä tulee jotain hyvää. Joo. No. Noniin.
On mä tarviin tähän tonne se... Ei se solmuinen takki. Mä oon tyhmä. Mä kokeillut, että mä tarviin ton. En tiedä miksi. Joo, mut sit mä vaan ootan ja sitten sanon teille, jos mä löydän jotain siistiä ja kivaa. Tän nyt spawnas tämmönen. Niin, eiks mä tarvitse tätä? Joo, tarvitsin, mut mulla ei home. Niin ei tarvitse tilaa. Ja mä poistan sut. Sut nyt. Ja... Mä voin tehdä tilaa valmiiksi. Mä kuitenkin poistan nää kaikki. So... Hetkinen, paljon mä tarvitsin muuten rahaa. Joo, tarvitsin. Joo, sit tässä otetaan heippa. Tänne tuli toi tämmönen, niin mä päätin ottaa sen nyt. Ja näyttää sen teille, kun mä ostan sen. Tai sulle yhdellä tyypillä, joka tätä varmaan kattoo. Mä voisin poistaa tän. Jaha, 9 minuuttia. Se ei tullut vieläkään. Mistä puolitoista vuotta. Että tää tulee. Joo. Joo. Chef Capra. Mä todella toivon, että tulee olla minuutin päästä tulee se Chef Capra. Kattokaa, tää tuli vihdoin. Kesti parikymmentä minuuttia, siis oikeesti en huija, parikymmentä minuuttia kesti, että tää tulee vihdoin. Yes, vihdoin. Voidaan ottaa toi 2 minuuttia sitten, mä lopetan tää. Katsotaan mitä mä saan. Noniin. Hei, sinä. Miten päivä on mennyt? Jos on mennyt hyvin, laita tykkäs, mutta jos on mennyt huonosti, laita silti tykkäs. Ei sen tarvii, jos et sä halua, mutta ois kiva. Koska mä voin laittaa teidän videoita, tai sulle yhdelle tyypille. No niin. Secret Lucky Block. Tää ois kyllä kovasti sais. Tässä kestää ikuisuus vielä. Bam. Seuraava juttu, mikä tuolta tulee, niin mä lupaan ostaa sen. No, tää on pelin paras. Mä poistan sut. Miss? Schwinin ja Bombastigo. Seuraava, joka tulee tuolta, mä en osta sitä. Ei haittaakaan. Ei haittaa, ei. No. Joo, siis me odotetaan tätä, että toi jo alkaa. Tää on tylsää ottaa. Eli mä menen tonne ulos. Ähm, 18 sekuntia. Joo. Tää on ollut ehkä vähän tylsä video, mut ihan sama. Ei mua kiinnosta. Mitä te ajattelette? Tää on ollut kiva tehdä.
ja muuta tämmöstä kivaa juttu. Ja nyt nyt. Ja kattokaa tätä mun Auraris Mega Sigma juttu. Ei siis laskettu. Mut joo, moikka!